Sitä mä olenkin nähnytkin. No ei jumalauta! Voit sä mennä? Arvaa mis mä oon! Anno Finnish perussa kopen iimeleitä. Kommesta. Noniin. Saanko mä otan, että saanko mä yrit? Jotenkin. No, mä kokeilla, että... No nyt sä eka. Siinä oli skilliä. Oli skilliä. Vittu, että oli hieno. Ai... Ei. Noni. Boss fight. Nyt! Mä sain... Mitä se on? Tossa. Kyllä se hyppii taivaalle. Hyppii just päälle. Aa, no vittu, se on turha nuke. Tuolla on kyllä aivan vitun törkkiä vähän elää tässä pelissä. Missä se on, se pojina? Tässä allalla. Niin voi lähteä boostaamaan kohta. Boostettiin vaan päättää sen kanssa. Mäkin alkaa tämä boostia. Juoksin taloppaa! On hänet! Kyllä! Sinne lähti apina. Oi pikku apina. Tuhintti. Ohe leppo. No mä kerran kaikki näytkö elyt täältä. Älä kaikki, anna mullekin vähän. Kaksi. Joo. Komme kertoo. No, kyllä tää tulee varmaan lisää. Aa, no niin näköjään tullekin. Kiinan vaan pääsit läpi, niin. Mennään. Joo. Mennään. Takapiit! Eee! No, mä tämä. Pääkin. Miltä tämä näen? Voinko tässäkin downata? Toi mukaan ei. Mikä joku daddy back? Mitä? Daddy back. Nykö kanakone? Onko se seuraava? Se tulee 128 roundi. Saattaa mä jaadun tänne. Mä pidän sille suoja. Noni, mennä. Ei vittu, nukeet. Ei oo nukee. Vittu, mä oon maas. Mä räjää. Sulla ei oo mitään. Heikko tilanne, joo. Kuuleeko GG? Viisperson... Ei! Se räjähti tynnyri! Mä oon päässyt viispersonilla, voi... No, perkelee. Hyvä peli. Oi voi. Aina ei voi voittaa. No ei, mun mielestä oli voittaa. No, siis kyllä... Boss fatti fiitti, joo. Kyllä en mä ikinä voita näitä. Pitää ottaa screenshot tästä pelistä, statseista. Otetaan screenshot tuosta. Downesta vielä. Mä en ota downesta.